Paluu ykköspesikseen ja kuullaan ensi kaudella, minkälaisilla fiiliksillä lähet tähän tulevaan kauteen. Hyvillä fiiliksillä, että tämä on aika nuorikas porukka on nyt ja muutama näitä vanhempiakin kavereita mukana. On kyllä mukava lähteä. Ja pelillisten avujen lisäksi tuot nuoreen porukkaan tärkeää kokemusta ja johtajuutta, niin miten tämmöinen vastuunkantajan rooli sillä saralla luonnistuu ja onko ominainen? No sanotaanko, että sen näkee ensi kesänä, että mennään aivan sillä, että mitä on ja katsotaan, että mitä sillä sitten, niin se riittää. Tietysti jotakin juttuja varmaan, että näillä pelivuosilla ei oppinut, mitä noille nuoremmille voi näyttää. Tänään oli leiriviikon lopussa ekaa kertaa enemmän vähän tuommoista lajiomaista reeniä, niin miten hyvin se pallo tarttui räpylään ja osui mailaan? Erittäin hyvin. Todella hyvällä tasolla kaikilla, myös itse. Tästä on sitten hyvä lähteä kohti kesää. Helppo lähteä. Kiitoksia. Kiitos.